Se on Haapasarjon ristiotteista morjesta ja hyvää joulua. Ilmasta päätellen saattaisi uskoa, että nyt on juhannus, mutta joulua vietellään tässä kuitenkin. Ja tänään käydään videolla läpi ristiotteen top 5 vinkit, miten vietellä joulua ehkä vähän rennommin ja keveimmin ottein. Ihan ensimmäiseksi nostetaan aktiivisuus. Eli nyt kun joulu on kyseessä, niin on tämmöiset vähän pidemmät vapaat melkein kaikilla ihmisillä, vaikka joulu sijoittuukin tälleen nyt viikonloppuun, niin olisi hyvä muistaa se, että pidetään joku semmoinen pieni aktiivisuus suorite siellä jokaisessa päivässä. Et se voi ihan hyvin olla esimerkiksi vaikka perheen kanssa reippailua ulkona, pihatöitä tai vaikka sitten sitä salitreeniä. Ihan miten itestä tuntuu vaan parhaalta, niin kannattaa tehdä jotain pientä semmoista hikijumppaa vaikka, niin pysyy sit aineenvaihdunta kunnossa eikä tartu ne herkut sitten tonne kylkiin kiinni niin rajusti. Kakkosena kohtuus. Herkut kuuluu ehdottomasti jouluun, mutta niitä ei tarvitse kuitenkaan kaksin käsin lähteä itteensä ahtamaan sitten. Eli syö semmosella hyvällä fiiliksellä ja muistaa sen, että niitä herkkuja on varmasti tarjolla myös ensi joulunakin. Eli sun ei tarvitse syödä silleen varastoon, että vielä juhannuksenakin muistat, että miltä se joulukinkku maistuu. Ja kaikille laihduttajille semmonen hyvä vinkki, että se on paljon tärkeämpää, että mitä syöt uuden vuoden ja joulun välissä, kuin joulun ja uuden vuoden välissä. Eli voi ottaa totta kai rennosti silloin jouluna, mutta silleen niinku hyvällä fiiliksellä ja ei kannata silleen niinku hädissään syödä niitä herkkuja sit ihan tolkuttomasti. Kolmosena sitten nestetasapaino. Itellä ainakin helposti käy silleen, että jos syön vähän enemmän herkkuja jonain päivänä, mulla unohtuu ainakin sitten vedenjuonti, joten kropalle käy tavallaan silleen, että se on sitten nestehukassa, kun vedenjuonti lakkaa, ja sitten kun sulle taas tulee sitä nestettä jossain vaiheessa reilummin sinne kroppaan takaisin, niin se imee kaiken itteensä. Ja mikä pahinta tässä on se, että jouluna syödään yleensä semmoista suolaisempaa ruokaa reippaammin, niin se tavallaan tekee kropalle semmoisen reaktion, kun se olisi ihan kuiva pesusieni. Ja sitten kun arki taas alkaa, niin sulla lähtee kroppa imemään sitä nestettä koko ajan sinne ja sulla on vielä uutena vuotanakin todennäköisesti aika nesteinen olo. Eli muista säännöllinen veden juominen, vaikka söisit niitä herkkuja. Nelosena sitten, aika hyötykäyttöön, eli kehon huolto. Joulusin yleensä ihmisillä on aikaa enemmän rentoutua, tai ainakin toivottavasti, niin se aika kannattaa käyttää hyödyksi ja esimerkiksi huoltaa kroppaa enemmän, mitä arkisin kerkee sit yleensä huoltamaan. Tähän hyviä vinkkejä on venyttely esimerkiksi aamulla, tai sit yhdistää se siihen päivittäiseen aktiivisuuteen. Jos oot tullut vaikka lenkiltä, niin heittelet vähän jalkoja ylös ja venyttelet, tai sit jos omistat putkirullan, niin mikä sen parempi kuin vähän rullailla lihaksia auki siinä, silloin kun ne on vielä lämpimät. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, ateriarytmi. Moni painiskelee sen ongelman kanssa tälleen joulusin, että närästää ihan sikana, kun on syönyt kaikkea rasvasta ruokaa. Niin kannattaa muistaa semmonen hyvä ateriarytmi, eli esimerkiksi vaikka 2-3 tunnin välein syöt semmosia normaalikokoisia aterioita, ja sinne väliin on hyvä heittää vaikka ihan tämmösiä tavallisia terveellisempiäkin välipaloja. Sille sulle saisi tulla vähän jopa nälkä välillä, koska se närästäminen johtuu yleensä siitä, että se ruoka ei sula kunnolla. Ja semmonen ekstra tipsi tähän vielä, että jos haluat välttää ekstra paljon sitä närästyksen tunnetta, niin syö niitä rasvasempia ruokia vasta silloin loppupäivästä kautta illalla, koska silloin niillä on aikaa enemmän myöskin imeytyä ja sulaa sitten. Tää video alkoi olla tässä. Kiitos kun katsoit tänne asti. Jätä kommenttia tuohon alas, että mitä tykkäsit videosta. Ja seuraava video on Jopen oma vlogi, joten ota kanava tilaukseen, jos ei ole vielä otettu, niin saat ilmoituksen siitä heti, kun sitten uusi video tippuu kanavalle. Nähdään seuraavassa videossa ja hyvää joulua kaikille. Se on morjes!